Terve. Olispa levysoitin, niin kävisin kuuntelemaan. Ne etkö tunne? Anne Christiehän se siinä. Oh, tämä on varsinainen aarre. Tässä ei ole kansia hukkunut. Kansia hukkunut, mutta tämä on ole. Rakas. Itse asiassa tuplalevy. Tuplalevy. Oho. Tämä on John Cage. John Cage. Mutta tästä on hieno. Warren Smithin ja Masami Nakagawan yhteistuotantoa. Hieno levy. Hieno levy. Oho, mikäs tämä nyt onkaan? Donizetti. Anna Bolena Donizettiä. Oh. Ihminen rakastaa oopperaa, varsinkin Donizettiä. Kyllä. Entäs tämä? Johannes Ogeghem. Keskiaikainen messu. Kaunista musiikkia. No niin. G.I. Gurdjieffin Pyhiä hymnejä. Ja tässä siis Keith Jarrett soittaa pianoa. Oh, no niin. Sitten päästään asiaan. Brückneriä. Kyllä. No niin. Sitten vähän Aasian puolelle. Hare Krishna. No niin, kaikkihan tämä kuuluu yleissivistykseen. Lili Bolanger. Hienoa, hienoa. Tosi upeta. No niin, nuorempana katsottiin televisiota ja muistatko Colditz? No niin. Hieno elokuva. Viimeinen tango Pariisissa. Lisää aarteita. Brooklynin filharmoninen sinfoniaorkesteri. Johtajanaan Lucas Foss. No niin. Oh, tässä on mielielokuvani. Viimeinen keisari. The Last Emperor. No niin. Moog. Moogia. Kyllä. Ja joka kodista löytyy Maria Kallaksen äänitteitä, eikö totta? Maria Kallas, se olla pitää. Ja Ray Martin orkestereineen soittaa SOV-levyistä. Kyllä. Ja se teki Zen Clavier. Ja se teki Zen Gong.
Hienoa. Paitsi nyt täytyy sitten jostain hankkia levysoitin. Tarvitsen levysoittimen.